Hyvä, Ella. Nyt toinen ryhmämaailma alkaa tulla tänne, niin toivottavasti alkaa tulla loppukäyntejä. Nyt tulee seuraava ryhmä. Mä annan tähden seuraava Amalialle. Sori, kun kesti. Ei tässä mitään. Sitten kaikki voi sitten alkaa ottaa alkukäyntejä. Hyvä Maria. Ella muuten antaa kameran siis mulle, ja mä oon Jemila. Ja tässä on mun hoitohevonen Lumi. Ja joo. Sillä aikaa kun te olette noita alkukäyntejä, niin mä alan pistää tänne jo noita esteitä. Meillä on täällä nyt kaksi estettä. Hypätään eka tää vihreä, sit vielä tää... Siis ekan tää vihreä, jos on punainen. Este sit tää, toinen vihreä. No niin. Nyt kun me ollaan aika pitkältä tuntia tehty, niin kaikki tulee vielä kerran tuon vihreän nesteen. Voitko sä nostaa tuohon vielä yhden puomin? Okei. Ei haittaa. Koita vielä uudestaan, jos haluat. Ei haittaa tuokaan. Jemina, laskeks muuten sulle vielä tuota estettä? Ei tarvi, mä voin yrittää tätä. Okei. Okay. Hyvä! Hieno Lumi, se on ihan paras kaikessa. Nyt te voitte alkaa sitä meidän loppukäyntejä. Täällä on vielä yksi yksityisvalmennus. Hyvä ravisumin sumun kanssa, hyvä. Hyvä. Hyvin menee pohkeavästikin. Hyvä. Nyt siis päivä alkaa olla lopuillaan. Mä nyt alan tekemään tästä vaan iltatallia. No niin, heippa. Ja muuten toivoin, että just sä tykkäsit tästä videosta. Moikka!